Kaukaa. Vastaako ryntää tolleen, herra? Noin, hyvä. Ja uusi vaan. Kova potku. Minuutti. Tarkkana vaan. Ja se oli hyvä liian lähti. Ei ilmaa, mutta tänne lähti. Noin justiin. Oistaa vaan. Siihen. Puoli minuuttia, jossa tarkkana vaan, uudestaan vaan. Älä pyörä. En saa, ei mitään sovi. Hyvä. Uudestaan vaan. Meillä on 15 sekuntia, nosta tempo. Hyvä. Hyvä, Essa. Hyvä. Hyvä, polvi. Saa varmaan, mutta ei saa pyöriä. Jaahas. Kilju. Tämän ottelun voittaa kaikki